Hei, olen Tiina Haanpää, Hoivatien toimitusjohtaja ja tällä hetkellä me olemme Hoivatiellä. Hoivatie on sosiaali- ja työelämäpalveluita tuottava yhteiskunnallinen yritys. Meillä työskentelee lähes 1000 ammattilaista 18 paikkakunnalla yli 60 eri yksikössä. Oppisopimuskoulutusta olemme hyödyntäneet monipuolisesti. Yhteistyökumppaniksi valitsimme Suomen Diakonia-opiston, jonka sote-alan koulutusosaaminen on vahvaa. Suomen Diakonia-opisto on ammatillinen, valtakunnallinen toisen asteen oppilaitos, jonka työelämäyhteistyö perustuu kumppanuuksiin. Hoivatie on yksi meidän keskeisistä sosiaali- ja terveysalan kumppaneista, jonka kanssa teemme yhteistyötä monin tavoin. Määrittelemme yhdessä tavoitteita pitkäjänteisesti ja suunnittelemme osaamisen kehittämisen ratkaisuja. Yhteistyö Hoivatien kanssa on ollut innostavaa, koska olemme päässeet kokeilemaan oppisopimuskoulutuksen mahdollisuuksia. Osaamisen kehittäminen oppisopimuskoulutuksella tuottaa osaamista organisaatioille ja samalla vahvistaa koko toimialan pito- ja vetovoimaa. Olemme kouluttaneet oppisopimuksella Hoivatien Akatemiassa lähes 100 esihenkilöä lähiesimiestyön ammattitutkinnossa. Koulutuksen tueksi opiskelija on saanut oman työpaikkaohjaajan sekä mentorin. Hoivatie Akatemiassa opiskelevien esihenkilöiden opintojen ja ammatillisen kasvun tueksi olemme luoneet yhdessä SDOn kanssa mentorointimallin, joka toteutetaan pääasiassa ryhmämuotoisena. Mentoreina toimivat palvelupäälliköt ja liiketoimintajohtajat, joilla itsellään on vahva kokemus esihenkilönä toimimisesta. Ryhmät koostuvat eri liiketoiminta-alueiden palvelu- ja tiimivastaavista. Yhteisen jakamisen avulla varmistetaan osaamisen kehittäminen ja opintojen eteneminen. Vertaisryhmistä saa tukea esimerkiksi esihenkilönä toimimiseen, työssäoppimiseen ja työhyvinvointiin. Lisäksi jaetaan arjen hyviä käytänteitä eri liiketoiminta-alueiden kesken ja mikä parasta, tutustaan toisiin hoivatieläisiin. Oppisopimuskoulutuksella voi kouluttautua meillä myös lähihoitajaksi. Hoivatie solmii heti koulutuksen alussa työsuhteen opiskelijan kanssa. Työpaikkaohjaajina lähihoitajiksi opiskeleville toimivat hänen oman työpaikkansa kollega-lähihoitajat ja lähiesihenkilö. Sote-ala tarvitsee uusia osaajia myös ulkomailta. Olemme kouluttaneet filippiiniläisiä sairaanhoitajia oppisopimuksella Suomeen lähihoitajiksi. Oppisopimuksella voi suorittaa myös omaa työtä tukevia tutkinnon osia. Oppisopimuksella olemme saaneet koulutettua Hoivatielle hyviä uusia työntekijöitä ja vahvistettua nykyisen henkilökuntamme osaamista.